käyntiin. Sitten seuraava vaihe tässä, kun meillä on suksen pohja on puhdas, niin on tämän luistovoitelun tekeminen, eli käytetään sään ja lämpötilan mukaista parafiinia. Parafiini sulatetaan suksen pohjaan ja sitten se siklataan sieltä pois ja harjataan. Ensimmäisenä mä laitan tänne merkit niin, että ei laiteta sitä tuohon meidän pitovoiden alueelle, vaan ainoastaan tänne suksen päihin. Ja aloitan täältä vaikka suksen kannasta. Ja tässä on idea, että parafiini sulatetaan tuohon raudan pohjaan. Kun sitä on siinä, mä teen ton toisen nokan tosta valmiiksi myöskin. Sen jälkeen levitys raudalla. Kannattaa katsoa, että se tulee koko suksen pohjan leveydeltä, ettei sinne jää kuivia paikkoja. Siinä voi vähän vaikka keinuttaa tätä rautaa, jos tuntuu, että sinne jää tyhjiä paikkoja. Sitten suksi on kovin mutkalla, niin se saattaa jättää myöskin sellaisia alueita, että se ei ota sitä kunnolla. Se on siinä. Tavoitteena on, että se sulaa ja imeytyy tuohon suksen pohjaan koko leveydeltä. Raudan lämpötila mulla on tässä 130, eli semmoinen 3/4 tämän raudan maksimilämpötilasta. Se olisi siinä. Parafiini on imeytynyt ja jäähtynyt, sitten tullaan tähän siklausvaiheeseen ja käytetään tämmöistä mielellään muovista sikliä ja lähdetään täältä meistelemään sitten parafiinia pois. Sen jälkeen kun sieltä saadaan se pohja näkyviin, niin pinta on valmis seuraavaa vaihetta varten. Jos suksen pohja on kovin mutkainen, niin voidaan käyttää myöskin tämmöistä tarkkaa siklausta, että otetaan nää kumpikin puoli vaikka erikseen. Pitkiä yhdensuuntaisia liikkeitä. Sitten tää olaksen viimeistely tehdään tämmöisellä pyöreällä patukalla. Jos tämmöistä ei satu oleen, niin myöskin tässä siklissä on yleensä tämmönen yksi pyöreä kulma, niin tätä voi käyttää. Tässä ei tarvitse sen takia hankkia erikseen 3 euron paitaa, joka on aika mukava. Nyt on siklattu, sitten tullaan seuraavaan vaiheeseen, harjaus, kova nailon harja. Tällä sitten otetaan sieltä suksen kuvio näkyviin ja semmonen epätasaisuus, karheus, mikä tuohon on mahdollisesti jäänyt tuohon pintaan, hiotaan pois. Tässä saa käyttää voimaa ihan kunnolla.
Pinta alkaa olla valmis. Sitten bonuksena, jos haluaa oikein hyvän luiston, niin pinnan voi viimeistellä. Mä käytän tämmöisiä sukkahousuja. Täällä on sisällä korkki. Vähän helpompi levittää, niin tällä tai sitten kiillotusliinalla jollain kankaalla, niin saadaan vielä toi harjan jälki viimeisteltyä. Niin tällä saa semmosen hyvän kiiltävän pinnan tuohon. Siihen näkyy, niin tuohon tarttuu vielä pikkusen paraffiin. Semmonen 40 denieriä tai yli. Ei kannata ihan niitä juhlasukkahousuja, ne on turha hienoja 15 denierin sukkahousuja. Se on siinä.